new event for 2007, the Rally Norway came a week after Sweden's traditional snow spectacular, and the new winter event didn't disappoint. One of the most testing stages was the 24-kilometre mountain. Here on Sunday morning, Marcus Grönholm was hoping to catch rally leader and teammate Mikko Hirvonen, and a fresh snowfall meant that snowbanks of up to a metre deep lined most of the route. Classic winter rally conditions then. Grönholm is one of the best in the business on this surface. Ja nyppy vasen laita 3, oikein eri ahdas. Eri ahdas 8 ja vasen nopea. Nopea 4 oikein helppo yli nypyn. 7 vasen eri ahdas yli nypyn. Ja oikein jouhe yli nypyn sido. Se 8 oikein jouhe yli nypyn. 7 oikein eri yli nypyn jatkuu oikein. Nopea suppu vasen nopea. Ja oikein täys yli nypyn. 8 nyppy 5 vasen eri miinus. Suppu oikein eri miinus ahdas. 7. Ja nyppy oikein eri. 8 ja nyppy vasen eri helppo. Ja nyppy 8 vasen nopee. 5 ja oikein eri pyöreä. 5 oikein eri ehkä pyöreä ja oikein eri helppo yli nypyn. 7 huomio nyppy vasen pitkä hidas. 8 ja oikein täys yli nypyn. 9 huomio nyppy 1 ja oikein hidas. 2 ja vasen nopee. 9 ja oikein hidas ahdas silta. Hidas ahdas silta. Ja vasemmalle oikein hidas. 7 vasen pitkä eri ehkä pyöreä. 140. Oikein täys yli nypyn sisältä. 200. Oikealle oikein pitkä eri pyöreä. 8. Vasen eri pyöreä pidä sisällä. 150. Oikein täys yli nypyn. 120. Nyppy oikein laita vasen täys. 200. Hae oikein eri. 200. Vasen eri tiukka kirraa suppuun. Ja vasen täys, oikein täys. Ja nyppy täys, 120. Vasen eri ahdas lopussa. 200. Oikein täys, 120. Oikein eri pyöreä, 250. Oikein pitkä eri, ehkä pyöreä ahdas. 200. Oikealle suppu ja vasen eri miinus ahdas. Miinus ahdas. 250. Oikein eri yli nypyn ahdasta. Eri ahdas ja oikein eri helppo yli nypyn. 8. Nyppy oikein nopea kirraa. Ja vasen eri pyöreä suppu. Huomio, oikein eri 2 vasen tosi hidas pitkä. Ja oikein eri 3, oikein eri miinus. 5 vasen eri. 4 vasen eri miinus suppu. Oikein eri jouhe yli nypyn. 8 oikealle vasen eri miinus suppu. Ja oikein eri jouhe ahdas. 8 vasemmalle suppu. Oikein eri miinus kirraa ja vasen nopee. 7 oikein eri miinus kirraa silta. 5 ja oikein nopee kirraa. Vasen eri lyhyt. 7 vasen nopee. Oikein pitkä eri tiukka kirraa. Vasen eri, jatkuu vasen eri, miinus. Miinus.
100 ja nyppy oikein täys. 140. Hae oikein eri. 5 ja vasen eri sisältä. 120. Oikein eri. 5 vasen eri. Miinus kirraa. 8 ja oikein täys. 250. Vasen eri pyöree. 4 ja vasen eri tiukka kirraa. 7 ja oikein eri miinus kirraa. Ahdas. 100 ja vasen täys. 7 nyt oikein pyöree. 5 ja vasen hidas. Vaseri helppo. 5 oikein tiukka sumppu. Tiukka sumppu 4. Vasemmalle silta oikein nopea. Korjaako ensi koettava? Ei. 7 vaseri jouhe. 7 oikein pitkä eri tiukka kirraa. 7 vaseri miinus yli nypyn. Miinus yli nypyn. 7 ja oikein eri sumppu. Vasen eri yli nypyn. 7 nyppy oikein hidas. Älä kivi sisällä. Nyppy oikein hidas. Älä kivi sisällä. 100 ja vasen nopea kirraa. Nopea kirraa. 150. Oikein eri jouhe yli nypyn ahdasta. 100. Vasen eri 7. Oikein nopea. Nopea. 5 ja vasen eri ahdas sumppu. Oikein eri pyöree. 7. Nyppy vasen eri miinus sumppu. 3 vasen nopea yli nypyn sumppuun. Nopea yli nypyn sumppuun. Oikein eri. 4 vasen hidas silta. 5 ja oikein nopea ahdas kirraa. 8. Oikein täys yli nypyn. 120. Oikein täys. 150. Oikein eri tiukka. Jatkuu oikein eri pyöree 5 ja vasen nopee. 8 ja nyppy 2 vasen nopea ahdas. Toistaan vasen nopea ahdas. Vasen eri pyöree. 7 oikein eri jouhee. 7 oikein eri paha sumppu. 200. Oikein eri vähän ahdas. 260. Vasen hidas risteys. Ja vasen täys. Ja oikein eri jouhee sumppu. Meillä ei tule väliaikoja. Ja vasen eri helppo. 8. Vasen eri pyöree. Tosi ahdas. Ja vasen eri jouhee yli nypyn. 5 vasen eri. 100. Nyppy vasen eri jouhee ahdas. 100. Oikein nopea. Ja nyppy täys. 100. Oikein eri ahdas yli nypyn. Eri ahdas yli nypyn. 150. Ja vasen nopea kirraa. Nopea kirraa. Ja nyppy oikein täys. 100. Nyppy oikein eri tiukka. 120 ja vasen eri sumppu. Toista eri sumppu. Ja oikein eri jouhee. 9. Pitkä nyppy 5. Vasen nopea kirraa. 8. Ja nyppy oikein täys. Ja nyppy oikealle 5 oikein pitkä eri tiukka kirraa. Ja nyppy vasen eri miinus kirraa. Miinus kirraa. 100. Ja vasemmalle vasen eri miinus kirraa. Oikein nopea. Miinus kirraa ja oikein nopea. Ja oikein pitkä eri helppo. Ja nyppy vasen pitkä eri kirraa. Nyppy vasen pitkä eri kirraa ja oikein pirun pitkä nopea risteys kirraa. Pirun pitkä nopea risteys kirraa. Ja vasen täys. 120 vasen hidas risteys kirraa. Aika hieno tie, hei. No. 130. Oikein täys.
120. Oikea eri jouhe yli nypyn 6 ja oikea hidas risteys. Jatkuu oikea eri 7 ja pitkä nyppy vasen eri jouheen pidä sisällä 120. Oikea pitkä eri jouheen kirraa eriks 150. Ja hämäävä nyppy vasen eri suppu, oikea eri ahdas ja vasen pitkä nopee. Ja vasen täys 150. Hae oikea eri ylinypyn 5 ja vasen pitkä eri 8. Oikea eri miinus tosi ahdas kirraa. Ja vasen eri helppo. 5. Oikea eri tiukka suppu, vasen eri miinus suppu ja oikea nopea kirraa. Vasen eri helppo 130. Vasen eri ahdas 150. Vasen eri tiukka suppu. Oikea eri pidä sisällä. Vasen eri helppo 8. Vasen pitkä eri tiukka kirraa yli nypyn. Ja oikealle oikea nopea silta älä. Toistan heti tulee oikealle oikea nopea silta älä. 8. Ja vasen hidas risteys. Hidas risteys. 9. Oikea eri helppo suppuun. 100. Nyppy oikea laita vasen täys 120. Nyppy oikea laita 3 ja vasen eri tiukka silta 200. Ja nyppy vasemmalle ja nyppy oikea eri pidä sisällä suppu. Vasen eri 8. Ja vasen eri helppo 8. Oikea piru pitkä eri kirraa 150. Ja nyppy oikea täys 8. Nyppy täys 250. Vasen täys 150. Vasen eri suppu, oikea eri ahdas kirraa. Toista vasen eri suppu ja oikea eri ahdas kirraa 150. Ja nyppy vasen laita täys 8. Oikea eri tiukka yli nypyn ahdasta 8. Ja vasen täys 8. Hae vasen eri ehkä pyöreä yli nypyn. Ehkä pyöreä yli nypyn 100. Ja vasen eri. Oikea täys yli nypyn pidä sisällä 120. Ja oikea eri jouhe yli nypyn ahdas. Vasen eri jouhe 7. Oikea täys 8. Vasen täys ja oikea täys 120. Ja nyppy vasen täys maaliin asti. Jep. Porran. Marcus, the last split I have, it's 0.6 between you and Mikko. Are you driving to those splits or are you trying to just push him? I have no splits. Oh, no. It's okay, we are driving. Seems to be very similar pace to Mikko though. Yeah, we have the same car and same colors on the car, so it seems to go the same speed. És 100 fölfele. 100 fölfele, jobb 2 tempó, 20-ra bal 2 tempó, 25-ra bal 2 tempó, 25-re bal 2 szűk, és bal 2, majd 50-re jobb 2, itt a bal 2, és 50-re